Hyvät ystävät, tämä matka yhdistää kvanttifysiikan subjektiivisen kokemuksen mysteereihin. Tutkimusmatkamme ylittää objektiivisen todellisuuden ja sisäisen tietoisuuden rajan. Tutkiessamme olemassaoloa kohtaamme hämmästyttävän totuuden. Maailmankaikkeus ei ole ainoastaan oudompaa kuin kuvittelemme. Se on oudompaa kuin voimme kuvitella, sillä me olemme maailmankaikkeus, joka kuvittelee itsensä. Esitämme nämä johtopäätökset tieteen ja tietoisuuden vallankumouksellisessa leikkauspisteessä, joka muuttaa käsitystämme todellisuudesta pilvii päässien viisauden kautta. Emme ole mieli tässä universumissa, vaan universumi nousee mielessämme, kun tietoisuus ohjaa kvanttipotentiaalia. Olemassaolomme itse muovaa todellisuus. Kvantista manifestoimme maailmamme. Mahdollisuudet romahtavat tietoisen mielen kautta. Rakkaimmat, oletko koskaan tuntenut, että ajatuksesi muovaavat todellisuutta? Tiede vahvistaa nyt tämän totuuden, ja tämä löytö muuttaa ymmärryksesi täysin. Yötaivaan tähdet tulevat olemassaoloon vain havaintosi kautta. Tämä ei ole runoutta, vaan todistettua kvanttifysiikkaa. Joka kerta kun katsot, muutat mahdollisuuden kiinteäksi todellisuudeksi. Kun tunnet olevasi yhteydessä johonkuhun etäisyyden päästä, se on kvanttilomittumista, joka yhdistää tietoisuutesi ajan ja paikan läpi, samoin kuin vesimolekyylit yhdistävät kaiken elämän vetysidosten kautta. Hämmästyttävä totuus. Koko maailmankaikkeus on olemassa tietoisuudessasi. Ilman kokemustasi materia pysyy vain mahdollisuutena, kuin happi, näkymätön mutta silti kaiken elämän perusta. Uskomuksesi eivät muuta vain näkökulmaasi. Ne järjestävät uudelleen fyysistä maailmaa ympärillesi. Tietoisuutesi ei ole erillään elävästä maasta. Sama energia, joka virtaa jokien ja metsien läpi, virtaa myös havaintosi kautta. Mitä olisi mahdollista, jos ymmärtäisit, ajatuksesi eivät ole aivoissasi, aivosi ovat ajatuksissasi. Voima, jota etsit, on aina ollut sisälläsi.